Hei hei, tervetuloa. Kiitos. Hei, mutta tämähän on valoisa. Eteläparveke. Miten paljon tuossa liikaa neljöitä? 70. Makuuhuone on tuolla. Onko taloyhtiössä autotallia? Valitettavasti ei, mutta katettu autopaikka löytyy kyllä. Se on huono homma sitten. Talvella on kuitenkin mukavaa, kun saa auton lämpimään. Onko tämä niin kallis meillä? Ei pitäisi olla. Kunhan mulla vaan työt jatkuu, niin ei meillä pitäisi olla mitään hätää. Mutta jos me kuitenkin mietitään vielä hetki. Miettikää ihan rauhassa, tuossa on mun yhteystiedot. Kiitos. Okei, palat. No niin, kiitos. Hei. Kiinteistövälitys, Päivi Lehtinen. No hei, isä täällä. Hei, mitäs sinä? No mitäs tässä? Mä ajattelin soitella ja kysellä vähän kuulumisia. Mulle mitään ihmeellistä. Kotiin oli lähdössä, oli asunnon näyttö just. Aha. No mitä, tuliks kaupat? No ei nyt vielä, se tuli vasta myyntiin. Mikäs sulla pointti, onko mitään uutta? No ei tässä mitään, kunhan nyt tutkivat. Niin, no huomiseksi ne lupas jotain tuloksia. No mä voisin tulla silloin käymään. Niin, mutta eikö sun pitää olla töissä? No kyllä mä sen verran voi, oikeesti. Mä tuun vaikka aamupäivällä. Jos se nyt sitten sopii sulle, niin. Nähdään sitten. Hei. Hei. Hannu. Huonossa kunnossa. Isäs. Pakko mennä huomenna katsoa sitä. Aloittaakin on ikävä. Viikko mummolassa tekee sille ihan hyvää.
8. Onks mä nukkunut aamuun asti? Huomenta. Huomenta. Kuinkas täällä voidaan? Tujuu. Sitten. Hei. Hei, Markku Mesimäki. Päivi Lehti. Istu, ole hyvä. Kiitos. Niin, oletkin aika hyvin tietoinen isäsi sairaudesta. Eli maaliskuussa löysimme syöpäkasvaimen. Ja olemme nyt tutkineet sen mahdollista leviämistä. Kyseessä on siis imusulmukesyöpä. Olemme nyt saaneet tuoreet tutkimustulokset ja täytyy kyllä sanoa, että aikamoinen taistelijaluonne isäsi on. Kasvaimen tyyppi osoittautui sellaiseksi, että hoitoa ei tarvita ja isäsi pääsee kotiin. Mukavaa saada hyviä uutisia. Teen kierrokseni noin tunnin päästä. Voit nyt käydä häntä tervehtimässä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. No niin, hei. Joo, istu siihen. Tulit sittenkin, vaikka siellä on niin kurja ilma. No ei se mikään kurja ilma on. Taisi lennää muin. Aha, joo. Vihreitä kuulia. No niin. Mitäs sinne kiinteistömaailmaan kuuluu? Ei sinne mitään kuulu. Missäs Lotta on? Miksi sä tuonut sitä mukaan? Lotta on Hannu äidillä tämän viikon. Lotta on Marilta luona, eikö niin? Isä, älä viitti. Mä en pidä siitä, että sä viet sen tytön. Kaikki sen jälkeen, mitä se mies on tehnyt sulle, koko se suku. Isä, täytyy osata antaa anteeksi. Meistä ei kukaan voi ymmärtää sitä, miksi Hannu teki niin kuin teki. Ja sitä paitsi meistä ei kukaan tiedä, mitä oikeasti tapahtuu. Ja sitä paitsi, Jatta on viimeinen ihminen, jota tässä voi syyttää. Siitä on ollut tosi paljon apua. Mutta silti se on. Isä, kuulit sä jo hyvät uutiset? Sä pääset kotiin. Sairaus on voitettu. Kyllä. Joo. Joo, asia hoidetaan kyllä. Joo, sen sun mielestä. Joo. Aivan, näin on toimittu. Juu, ei pitää. Kiitos, kiitos. Kiitos, hei. Päivi, ehtisitkö sä tänään käydä näyttämässä sitä Rantakadun asuntoa? Siis Rantakatu 6. Joo. Mihin aikaan? 5. Okei. Okay. Mutta vaihtaa käymään kotona ennestä. Kuinka sun isä jaksaa? Päivi. Hei äiti. Hei kulta. Mitä kuuluu?
Hyvä. Mä näin mun tenkilistä. Niitä oli kaksi ja ne oli tosi kauniita. Oliko se hyvä uni? Oli. Olemme kokoontuneet tänä kauniina kesäpäivänä siunaamaan rakkaamme Kalevi Tapani Lehtisen ja saattamaan hänet Jumalan läsnä ollessa ikuiseen lepoon. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Nyt ei sitten Päivin tarvitse enää murehtia, että isänsä kantaisi kaunaa. Miten niin? Kalevihan oli niin suutuksissaan Marjatallekin siitä Hannun kuolemasta. Ja syystäkin.
Mies oli kuulemma humalassa ajanut sinne ojaan. Väittävät sitä itse murhaksi. Ajattele nyt, pieni lapsikin heillä. Jättää nyt perheensä tuolla tavoin. Onko tuo nyt kovin sopivaa?